killer. No niin, hyvät kansalaiset, nyt se on sitten sen aika, kun Supporters from Finland tekee sen, minkä on luvannut. Hyvää huomenta, Jyri. Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Mitä nyt tapahtuu? Nyt tapahtuu niin, että me ollaan saatu meidän ensimmäinen niin sanotusti mikromoduuli aikaiseksi, eli kaksi fania lähtee kannustamaan norsunluurannikkoa voittoon Etelä-Afrikan MM-kisoihin. Norsunluurannikko ja Brasilian matsi. Voiko tämä pitää paikkansa? Kaikki tuntui niin jotenkin puoliksi tehdyltä ja vähän kusetuksen makua, mutta pitääkö tämä nyt oikeasti paikkansa? Kyllä, tämä pitää nyt ihan oikeasti paikkansa. Tämä pitää oikeasti paikkansa, tästä tämä lähtee. Pienestä lähdetään, mutta kaksi ihmistä on kaksi ihmistä. Se on iso asia. Miten itse ootko jo käynyt Etelä-Afrikassa tekemässä semmoisia pistomatkoja ja tutustumassa kulttuuriin, jotta voit tämän kilpailun voittajan sitten ikään kuin viedä turvallisesti perille? No mieli olisi tehnyt itsekin käydä siellä paikan päällä, mutta tässä on ollut tätä hässäkkää niin paljon nyt täällä Suomen päässä ja vähän muutenkin tässä on kontaktoitu, että en ole itse kerinnut, mutta nämä matkajärjestelyt ja turvallisuusjärjestelyt ynnä muut, niin ne on kyllä hoidettu kuntoon, että meidän pääsponsori on hyvin luotettava ja meillä on Suomen matkatoimisto tässä mukana myös. Ja meillä tällä linjalla myös Jari, joka ei paljon kyseenalaista asioita, vaan osallistuu kaikkeen hyvässä uskossa. Saanko mä katsoa paljon sun lompakossa rahaa? Oota, mä käyn tuon nurkan takana. Jari, hyvää huomenta. Hyvää huomenta, huomenta. Jyrillä on sulle asiaa. Huomenta, Jari. Huomenta, Jari. Täällä on Jyri Nieminen, Supporters on Finlandista ja mulla on sulle semmoista asiaa nyt, että mulla on ilo ilmoittaa sulle näin virallisesti, että sut on valitsemassa matkakumppanin kanssa Brasilian norsunluurannikon matsia katsomaan Etelä-Afrikkaan 20.6. Onneksi olkoon. Ei voi niin kuin oikeasti siistimpää palkintoa olla. Että no loistavaa, loistavaa. Kaiken näköiseen tulee osallistuttua, mutta No mutta tämmöisiin huijauksen muotoisiin olomuotoasioihin, niin miten tämä on mahdollista, Jari? Herra toimittaja puhuu siellä sitkeästi huijauksesta, vaikka tässä on nyt oikeat ihmiset lähdössä. No se on ihan totta. Oikeille matkalle. Minä olen vaan katkera, koska osallistuin tähän itsekin, eikä kukaan ottanut mitään muuta yhteyttä kuin et ei oo. Niin. Tämä on niin aika vaikea hetki kyllä. Mä oon koko ikäni pelannut fudista ja valmennan tällä hetkellä 10-vuotiaita. Ja hienoa. Loistavaa. Mutta olen enemmän kuin onnellinen puolestasi, Jari. Hieno matka tulossa ja Jyri kyllä. Nieminen, hieno on ollut toimia kanssa. Sä oot osoittanut kaiken epäilyksen aivan turhaksi. Aivan, kiitoksia tuosta tunnustuksesta. Ja nyt mä pyyhin tämän oman katkeruuteni myös vähän takavasemmalle, ehkä. Se on loistavaa, meidän kaikille tekee hyvä kasvaa ihmisiä. Se on ihan totta. Heikelä Korporaatio. Nyt myös Jorma Uotisen huulilla.